sydän villikahleeton. Tuulitukka, jonka tapaat, missä tyylitunnus on. Hiukset välkkyy, niistä loistaa katse kuun ja auringon. Tuulitukka kaiku toistaa Säihkyvät huolettomat hiukset, nyt myös uusi kosteusshampoo ja muotovaahto. Tuulitukka. Kun podet flunssaa, pode positiivisesti. Älä pärski päin toisia. Aivasta nenäliinaan ja lepää. Flunssan oireita lievittää Posivil. Aikuisille 2 kapselia aamulla ja illalla. Flunssaan Posivil apteekista. Niin valoisaksi päivän saa, kuppi teetä ja sympatiaa. Kun kosketuksen lämpöisen, tunnet virkistyen, oot onnellinen. Valloittava. Kyymos maito suklaa. Kun rahat loppuvat kesken, jäävätkö suunnitelmat ja haaveet puolitiehen? Joudutko tinkimään tasosta, kun rahat eivät riitä? Ei välttämättä. Palvelupankin uusi monipalvelusopimus auttaa toteuttamaan suunnitelmasi. Jatkuvaa luottoa 5 kuukausipalkan verran jopa 50 000 markkaa heti käyttöösi. Mitä kaikkea palvelupankki voikaan tehdä hyväksesi? Mikä tekee pienestä suositun? Mikä tekee pyöreästä haluttu? Se tekee koko, se tekee maku, se tekee pieni pyöreä muoto. Pieni pyöreä on se Vaasan myllyn näkkileipä, johon voi tulla himoa. Se tekee koko, se tekee maku, se tekee pieni pyöreä muoto. Pieni pyöreä sai uutta hyvää seuraa, oikean herkkupyöreän, pienen vaalean. Se tekee koko, se tekee maku, se tekee pieni pyöreä muoto. Nyt hintaleikkaus Singerillä. Säästä 700 ja Singer tilille ilman käteistä. Singer. Hinta romahti. Hollantilaiset omenat nyt T-kaupoissa markka 95 kilo. On siellä reilu meininki. Ja jokaisesta, joka ottaa Tapiolan vakuutuksen, tulee samalla Tapiolan osakas. Ja nythän tämä tuntuu ihan omalta talolta. Se on sitä keskinäisyyttä. Ja sopimusasiakkaana voit saada jopa 10% alennuksen vakuutusmaksuistasi. Eikö se oltukin viisaata, kun keskitettiin perheen vakuutukset Tapiolaan? Niin, minulla itsellänikin on Tapiola-sopimus kaiken varalta. Kannattaa tulla Tapiolaan. Tällä viikolla on Lotto, Vakio ja Raviveikkauskupongeissa kysely. Vastanneiden kesken arvotaan uusi Opel Corsa.